Miksi mua naurattaa ihan vaan, koska tässä on tää pieru-elementti niin ilman, että tässä olisi tapahtunut vielä silleen niinku sitä mokaa. Tää on mun huumorintaso. Hei vain! Se olen minä, eli Emma. Wow. Mä oon nyt reagoimassa taas teidän koulumokiin, koska näitä oli pyydetty, joten saama ne pitää. Olin nelosella ja meillä oli ympän tunti. Oltiin just harjoiteltu erilaisia lintuja ja sitten ope kysyi meiltä, mikä on se lintu, joka asuu tosi pohjoisessa tai jotain sen tyyppistä. Ja sitten mä viittasin innokkaasti ja luulin tietäväni vastauksen. Sitten että sain puheenvuoron ja sanoin äänekkäästi ja selvästi, että kikkeli. Sitten koko luokka pärskähti nauruun ja opettajakin vähän naurahti, mutta yritti pysyä vakavana. Oli silleen, että luulin oikeasti tietäväni vastauksen. Sitten vasta välkällä mun kaveri kertoi, että mun olisi pitänyt sanoa kuukkeli eikä kikkeli. Se oikeasti siis ajatteli, että se kuukkeli oli niinku, että sen nimi on kikkeli. Olisihan se aika hauska linnun nimi kyllä silleen. Kikkeli. Aika samanlaisia sanoja, joita ei ihan ymmärrettävää. Ainakin saitte hauskat naurut. Miksi ei nimetä lintu niinku lajia kikkeliksi, koska kikkeli. No niin. Joo, mut siis niin. Joo. Liukastuin koulun pihalla ihan jättimäisessä kaaressa ja kiljuin ja kaikki näki sen. Kukaan ei edes tullut auttaa, kun mun kaverit ei ollut siinä. Sitten vaan nousin ylös ja jatkoin matkaa ihan kuin ei mitään, vaikka sattui ihan sikana. Voi ei. Mie niin tunnen sun niinkun kivun. Pelkästään toi niinku kaatuminen jo sattuu varmasti, mut silleen se henkinen kipu. Mulla on varmaan käynyt samankaltaisia ja varmaan monille, mut sit se vaan lähet siitä silleen, ei tässä mitään. Joo, no ihan sikakamalia tilanteita, mutta kaikille käy niitä. Älä huoli, mikä on tää käsi? It's my hand. Okay. Olin nukkunut tosi huonosti ja sit yhdellä tosi tylsällä tunnilla vaan nukahin. Been there, done that. Hätkähdin yhtäkkiä hereille ja mun ope seisoo mun vieressä ja tuijottaa. Sai sitten jälkiistuntoa. Mitä? Hävetti niin paljon, kun on vielä tosi hyvä yleensä koulussa. Voi ei. Siis jälkiistuntoa tosta. Siis mulla oli yksi opettaja, jonka ääni oli niin monotominen ja semmonen niinku unelias. Et mä nukahin sen tunneilla varmaan niinku 3 kertaa. Sitten se vaan nauroi sille suunnilleen. Tää oli vaan silleen, no, herättäkääpäs tuo Emma. Ja sit joskus se antoi vähän aikaa mun nukkukin ja se oli vaan silleen, että taitaa olla väsy. Silleen. Ja sit se on saanut jälkiistuntoa. Elämä ei oo aina reilu, ystävät. Mitä? Toi on kyllä paha. Mut eihän sille voi mitään, jos varsinkin sä oot ollut hyvä yleensä koulussa. Ja sit sä oot vaan nukkunut tosi huonosti, niin eihän sille nukahtamiselle voi mitään, jos sä oot tosi väsynyt. Ja sit sä saat sitä jälkiistuntoa. Vaikka sä yleensä, jos sä oot tunnollinen oppilas, niin toi vähän silleen... What can you do? Jää kotiin nukkumaan sitten pois koulusta. En mä tiedä. Okei. Okay. Olin just kävelemässä ruokalasta tarjotin kädessä. Mulla on jo omat arvaukseni, mitä tässä tapahtuu. Kun oltiin mun kavereitten kanssa valmiita, siellä oli aika iso tungos ja ahdattiin itsemme tyyppien välistä ulos. No olin sitten siinä just sopivasti, kun joku tönäsee mua vahingossa ja tiputan mun tarjottimen mun viereiseen pöytään. Auta armias, kun huomaan, että siinä istui mun ihastus ja sen kaverit. Totta kai. Ne kaikki vaan katto mua, kun mun rikkinäinen lautanen on vaan siinä. Sit koko ruokala vaan antaa ne original uploadit. Hävettää edelleen. Toi on kyllä nöyryyttävää, kun ne uploadit, jos ne uploadit annetaan, jos jollain tippuu jotain ruokalassa, mutta se on vaan niinku, sori vaan, mutta se on vaan jotenkin maukasta minusta. Muiden mielessähän se on vaan huvittavaa, niin jos vaan itse kanssa osaa ajatella silleen, se nyt sattuu vaan mulle. Mut joo, ymmärrän, että hävetti, mut it was an accident. Nobody really cares. And now I'm international girl nowadays because I don't know. Meillä oli koulussa pesäpalloa ja olin päässyt siihen ykköspesälle. Mua pierrettää hirveästi ja pidättelee sitä siinä. Kappas vaan, Emmalla tuli jotenkin hyvin heti sulle, kun sanottiin pieru. Oikeesti, noni. Sitten joku sai lyötyä sen pallon ja totta kai lähdin siitä juoksee kakkospesälle. Hei, miksi mua naurattaa ihan vaan, koska tässä on tää pieru-elementti niin ilman, että tässä olisi tapahtunut vielä silleen niinku sitä mokaa. Tää on mun huumorintaso. Joka askeleella tuli pieru. Ja ne oli todella äänekkäitä. Hävetti suuresti. Onneksi se oli vika koulupäivä ja sitten alkoi kesäloma. Piti vielä nähdä niitä luokkalaisia todistuksen jaos, mutta se meni onneksi tosi nopeasti. Kaikki on muistanut sut sitten, kun tullaan takaisin kesälomalta, niin ne ovat sillä, yes!
se pirutyyppi. Ei vaan, mutta tää oli viihdyttävä tarina. Me vaan saan mielikuvan, kun se vaan lähtee juokseen ja sit se on aluksi yrittänyt pidätellä kaikista. Se on vaan silleen, okei, no niin me pystytään lähteä vaan kulumaan semmonen kun se juoksee. No niin. Tuo oli ihan kamalaa. Joo, no onhan se nyt hauskaa. Okei. Meillä oli koe. Se ope oli laittanut meille miitin, että kaikkien pitää olla siinä kamera päällä, että se näkee, ettei kukaan luntaa. No olin sit laittanut sen miitin puhelimesta päälle ja kuvasin sillä mun konetta. Mutta tossa pitää olla kaikki kameratelineet ja kaikki, että sä saat niinku tuon settauksen järjesteltyä. Aloitin sen kokeen ja huomasin, että sitä pystyy zoomaan. Zoomasin sen siihen näppäimistöön ja menin Wikipedian sivulle. Sitten se zoomi ei ollut näkynyt sillä opettajalla ja kuulen vaan mun puhelimesta silleen, että sä luntaat, saat nelosen ja laitan kotiin viestin, koko luokka sit kuuli sen. Ai, ei olisi kannattanut. Tämä on kyllä aika riski. Minua aina pelottaa just, että kun jos miitissä, jos on vaikka pitkiä jotain palavereita tai silloin kun oli etäkoulussa, niin sit kun tuli vessahätä, niin kun otan sen puhelimen tai koneen mukaan siihen vessaan. Mä joskus aikaisemminkin ehkä puhunut tästä, mutta sit kun laittaa niin kun kamera on kiinni ja sit kun laittaa sen mikin kiinni, niin minua aina pelottaa, että se mikki on vaan multa kiinni, mutta se ei olekaan muilta tai jotain. Toivon, että niin ei ole. Sitten minä aina olen silleen, hei, mulla olisi juttu. Sitten minä kuulin, jos kukaan ei reagoi, niin sitten minä okei, tämän kiinni. Minä uskallan kävessä. Joo. Ehkä sait siitä opetuksen sitten vaikka. Joo. Oho. Olin siis kurssityötäni varten saanut puhelinyhteyden yhteen bändiin, josta piti tehdä artikkeli kurssia varten. Cool. No, olin ihan sikaväsynyt, sillä olin ollut juhlimassa poikaystäväni kanssa edellisiltana vuosipäivää. No, seuraavana päivänä siinä 12 aikaan saan sit puhelinsoiton kyseiseltä bändiltä ja sovittiin Teams-palaveri parin tunnin päähän. Olin saanut itteni valmiiksi ja kerännyt kaikki materiaalit sit sitä varten esille. Olin vielä sanonut mun poikaystävälle asiasta, ettei se häiritsisi mua. No, palaveri alkoi ja se meni siis tosi hyvin, kunnes mun poikaystävä huusi toiselta puolelta kämppää, että missä on sen housut, ja tuli sit pelkät bokserit jalassa siihen. Voi että hävetti siinä sitten, kunnes se mun poikaystävä tajusi tilanteen ja häipyi vähin äänin takaisin makkarin puolelle. Pahinta oli, että se bändi vaan nauroi ja sanoi, että mulla taisi olla vähän astetta villimpi yö. Toi on just parasta tossa. Musta tuntuu, että niillä bändiläisilläkin usein ehkä, no en tiedä, ehkä ne on chillejä. Musta tuntuu, että näitä bändityypit on chillejä. En mä tiedä. No, sain palaverin hoidettua ja koulutyön tehtyä, kunnes varmaan viikkosen jälkeen sain niiltä postissa liput muutamalle keikalle ja niiden mukana kortsuja. Ai että hävetti! Nykyään minä olen bändin kanssa enemmänkin tekemisissä, mutta poikaystävä sitten päätti pettää. Parin viikon tämän jälkeen niin ei ollut tekemisissä. Ouch. Mutta nykyään minä ja bändi voidaan nauraa tälle. Mahtavaa. Siis ehkä tää vaan toi teille tämmösen hauskan muiston, niin sitten lähensi teitä jotenkin. Ja teillä on niinku tullut niinku jotenkin läheisempi jotenkin tuttavuussuhde. Mutta boo sun poikaystävä, koska niinku pettäminen ei todellakaan ole fresh. Okei. Viimeinen. Onpa se mennyt nopee taas. Teidän aika vaan kato menee niin nopee. On tää niin ihana. Okei, se siitä. Olin silloin vitosluokalla, kun tää tapahtui. Olin tulossa välkällä, potkin semmoista kiveä, no se osui sitten suoraan koulun lasioveen. Ja tietenkin se meni rikki. Saan kuulla tästä vieläkin. En mä tiedä. Ei mulla ole tähän mitään sanottavaa. Fail. Ehkä et enää potki kiviä sitten. En tiedä, onko tossa tullut iso lasku, koska myös tuntuu, että koulun lasioveet. Things happen. Mutta nyt on taas tullut aika meidän herkautua ja sanoa hyvää, mutta me taas nähdään toivottavasti pian. Käykää seuraa näitä ja laita like, jos tykkäsit, ja joo, moikka!